Soita toi. Kädet ylös. Rukoile neitsyt Maria, Reenäkin ja Maria. Jeesussa lauluja yksin minä liian. Se Jussi ja Paavo on nämä lomin valoinen. Kun särmineiden hoito, joka saatava tyyppiä vastaanottaa. On siis reikin, joka särmineiden hoito. No kato nyt. Pitkä perjantai. Nyt riittää kiitos kuulia. Se kesti 20 tuntia. Mä hyvin sinut ihan ihan hyvää. Ei oo meissä sun alla pitkä pötkä jää. On laulun meille kahdelle. Mutta ne lähden Karjalle. Joka viikon loppuna ja se ei oo mitään yhden illan varjoitteen. Pitkä perjantai!